teidän jengit, minkä puuhi? Ootteks te vielä tonteilla? Ootteks te tajuissanne? Tulkaa tänne päin, nimittäin nyt lähtis tulee The Bellevilles. Ensimmäinen keikka ikinä tällä kokoonpanolla. Joo, mutta ei syytä huoleen. Nyt on nimittäin kovaa seppää lauteella. Ja se pitemmittä puheitta Konstantin Kovalev, Lasse Sirkko, Jupe Litmanen, The Bellevilles! Oh,
I'm doing great.